Maukka! Itä-Saksan poika kuuntelee meitä! Totta kai. Onko Honecker? Anteeksi, onko tilannehuone? Jukka Emil Vanaja tässä. Haluaisin kysyä, miksi Mikkelin jukureilla ei koskaan ole tilanteen tilannetta? Mitä? Ei minua kiinnosta teidän sukupuolielimenne. Kuulemiin! Erikoistoimittaja Muhkura, mitä te olette mieltä jukureista? Tämä on mielenkiintoinen aihe, sillä oli juuri eilen puheenjohtajuudessa jukureiden päävalmentaja Pekka Parru Kangasalustaan. Ja en päässyt itse asiassa puhumaan hänen kanssaan sen pidemmälle, kun jäimme keskustelemaan hänen lempinimestään Parrusta. Minä pirautan Parrulle! Et soita nyt mitään Kangasalustalle! Hirves jukurit.